No niin, Eagles Crossing 18 väylä. 230 metriä par 5. Pitäis päästä 140 metriä ja tuonne yli about-tiralla. Nyt pitää ottaa niinku isot menijät käyttöön. Old schooli. Riittääköhän. Just. Ootko paikalla? No niin, tähän päästiin par femma. Tori näkyy tuolla. Vielä pitää ottaa sama meniä, koska muuten ei riitä kyllä käsi. Suihku lähtee tosta oikealta puolta hyssillä ja yritetään päästä tonne kakun kakkoskerrokseen, sanotaan näin. Okay. Let's go! Tähän tultiin. Kohtuullinen paikka ottaa kokka ja kädet pystyyn.